ponnistit liian ottaa. Ihan rennon ne vaan. Nyt lähtee kisoon. Hyvin vähän yrittänyt. Lähden kerkeen ja harjoituskierros on jäljellä kolme hyppääjää. Seuraavana vuoro on juniorikapin kolmonen, numero 36, Olli Koponen, Kouvolan hiihtoseura. Viisimmäinen hypänyt tähän mennessä. Harjoituskierros on Pyri Keskinen Lahden hiihtoseurasta. 12 metriä oli hänen hypällä mittaan. Ja seuraavana vuoro on numero 36, Olli Koponen ja Kouvolan hiihtoseura. Hän on juniorikapissa kolmantena. Harjoitushypyn pituus oli 11,5 metriä. Ruutti Keränen pisteet 151 tasan ja sijoitus tässä vaiheessa neljäs. Seuraavaksi vuoro on numero 36, Olli Koponen, Kouvolan seura. Tulee kaikille jossain vaiheessa. Niillä vaikka niillä. Jollekin isompi on. Neljä kertaa. Seuraavasta 12 metriä oli hänen hypyllä mittaa ja seuraavana vuoro on Matias Koponen, Kouvolan hiihtoseura. Kovia mittoja. Ja näin lähtee muovilla Matias Koponen, Kouvolan hiihtoseura. Metriä ja toivotaan nyt onnistumista Matias Koponen toiseen kilpailun hyppyyn. Matias Koponen, Kouvolan hiihtoseura. Gracias.